Okei, no niin, tervetuloa minun elämäni ensimmäiseen podcastiin, jossa on vieras paikalla, joka siis, jolla on oikeasti sanottavaa, enkä mä yksin vaan puhua, puhun näitä mun monologeja täällä. Sami Miettinen, tervetuloa. Ja tota, nyt kun me Mähän olin sun podcastissa vieraana itse aikaisemmin, ja silloin sovittiin, että sitten kun minä starttaan tämän, niin sä saat olla ensimmäinen vieras, koska ohjaat mä oon myös näiden tota, tekniikan kanssa. Ja katsotaan, toivotaan, että tämä tekniikka toimii, mutta siis jos ei toimi, niin syytetään samia. Tota, ö, mä ajattelin, että kun sä oot kuitenkin talousmies ja, ja tota, taloustieteen osaaja ja ka kaikella tavalla siellä operoit sillä kentällä, niin lähdetään liikkeelle näistä talousasioista. Mutta nyt kuitenkin niin, että ajatellaan, että keskimääräinen yleisön joka tätä nyt katsoo, niin hän ei tiedä mitään. Että se on siis nolla hänen tietotasonsa. Mm. E Joo, e siis tämä on niin kuin olet oletus, hypoteettinen oletus. Niin, et tarkka, tarkoitan sitä, että puhutaan tällä levelillä. Mm. E Joo, just näin. Niin, tota, e Yksi asia, joka kiinnostaa, joka tulee toistuvasti esiin nyt taloustieteilijöiltä, on sellainen ilmiö, joka on uusi suhteessa siihen, mitä aikaisemmin on ollut. Ja tämä on niin sanottu rahan luominen tyhjästä ja se tarkoittaa sitä, että keskuspankki luo tätä rahaa. Tämä on ehkä se, mikä suurin suuri osa ihmistä tietääkin, mutta mitä se ihan käytännössä oikeasti meinaa? Niin Voitko selittää tämän, että miten se tapahtuu? Joo, tämä on hyvin suosittu aihe, siis tää pieni plugi tähän alkuun, tämä mun neuvottelijakanava, jossa sen sun jaksossa tuota, muuten äärimmäisen suosittu, siellä on peukutussuhde tyyliin niin kuin 151 sun puolella ja 6 6000 katselua, että onnistunut jakso, markkinataloutta tämäkin. Niin, niin joo, rahaa luodaan nykyään lähinnä keskuspankkien toimesta tyhjästä. Ja mä olen esimerkiksi tuon Tuomas Malisen kanssa tehnyt useita jaksoja siitä, ja hän on hyvin niin kuin negatiivisesti suhtautunut tähän ilmiöön ja kokee, että se ajaa maailman tuhoon. Mä itse on vähän pragmaattisempi, että koen, että se aiheuttaa ikäviä asioita, mutta tota, ne on kuitenkin hallittavissa, jos ne siitä mennään eteenpäin. Mutta rahaa luodaan keskuspankin toimesta tyhjästä niin, että siis keskuspankilla on hyvin samanlainen tase kuin liikepankilla, ja liikepankitkin rahoittavat puolet toiminnastaan talletuksilla, Eli ja loput ovat tämmöisiä joukkolainoja ja omaa pääomaa, Ja niin keskuspankilla ei tätä omaa pääomaa ole käytännössä ollenkaan ja bondeja ei ollenkaan. Eli koko Keskuspankin rahoituspuoli on talletuksia. Niin tämä rahan tyhjästä luominen on siis sitä, että keskuspankki luo itselleen talletuksia, ja sitten näillä talletuksilla se ostaa vaikka sitten valtiovelkoja markkinoilta. Mm. Ja siis se voi, se voi nappia painamalla, että nyt nyt se haluaa saada 100 miljardia, niin sitten se vaan näppäilee sinne joku ja painaa enteriä ja se on siinä. Joo, näin, mutta siis se ei jää pelkästään. Tässä on tämmöinen asia kuin kaksinkertainen kirjanpito, joka toteutuu taseissa. Eli aina kun sulla on tämä vastattava puoli, eli se millä rahoitetaan asioita, liabilities, niin se on oltava jonkun asset-puoli, eli tota vastaavaa puoli. Ja tämä napin painallus, tämä sinun 100 miljardia, joka syntyy sinne keskuspankin, vaikka Suomen pankin taseeseen, se sitten löytyy sieltä sitten välittömästi jonkun liikepankin saatavana. Ja tämä on se jännittävyys sitten siinä, joka aiheuttaa jonkinlaisia rajoituksia tähän miljardien luomiseen, joka siis on täysin mahdollista tehdä vaikka kuinka rajattomasti, mutta sillä on seuraus. Joo. Mä vedän vähän tuota sun, kun toi hankaa toi... Okei, okay, noin, nyt se on parempi, kuin se ei hankasi öö, johtoon. Okei, okay, okay, eli okay. nyt me ymmärretään tämä, mm -hmm. mutta miten tämä mekanismi, minkä sä tässä nyt selitit, eroaa aikaisemmasta, jos tämä niin on uusi ilmiö, niin miten se aikaisemmin sitten tapahtui? No aikaisemmin niissä keskuspankin tasessa ei ollut mitään, eli tuonto, ne antoivat nämä keskuspankit liikepankkien luoda tämän ja sitten tuota, ne vaan sitten loivat seteleitä. Eli se oli niin ainoa tehtävä tuoda käteistä mutta nyt tämä ää, keskuspankin ää, talletukset ovat siis samanarvoista rahaa kuin nämä niin kuin käteiset, mm. eli setelit, niin ne ovat lähteneet tähän bisnekseen, tämän, ja tämän aloitti oikeastaan Amerikka 2008 tällä Quantitative Easing-toiminnalla. No eikö tässä siis niin kuin ensimmäisenä tulee mieleen, että, että jos on tämmöinen joku taika, taika tota luola, missä painetaan vaan rahaa tyhjästä, niin eikö niin kuin luonnollinen seuraus ole väistämättä jossain vaiheessa siis mieletön hyperinflaatio? Joo. Tämä täytyy olla. Joo, näin se on siis, tuota, kun näillä nyt sitten tota se keskuspankki ostaa vaikka nyt niitä valtiovelkoja, niin, niin valtio sitten pystyy tota lisäämään kulutusta, ja niinhän tässä Sanna Marin ja kumppani on tehnyt Lisännyt tätä kulutusta sitten kymmenillä miljardeilla tässä. Ja sitten kun niillä rahoilla ostetaan jotain oikeita tavaroita ja palveluita, niin jossain vaiheessa käy niin, että niiden tavaroiden ja palveluiden myyjät sitten eivät halua näitä pittirahoja enää, jolloin he tota, sitten myyvät vaikka eurojen sijasta dollariin ihmisille, jotka eivät ole ehkä inflatoituneet niin paljon tai vaikka reminpi tai bitcoin tai kulta ihmisille, niin tuota, sitten nämä tuotteiden hinnat lähtee sitten nousemaan tässä vaikka eurossa tuota, mm. laskettuna, jos näitä euroja siis on luotu liikaa. Eli tota, mä vielä, vielä niin kuin yritän yksinkertaistaa eli jos ö, valtio haluaa lainaa ja sitten sijoittaja tulee ja sanoo, että okei, tässä on sulle nyt valtiolle 100 miljoonaa, ole hyvä, ja valtio ottaa sen lainan tältä sijoittajalta, niin, ja sijoittaja saa velkakirjan itselleen, että nyt valtio on minulle velkaa 100 miljoonaa, niin mitä tässä vaiheessa keskuspankki tekee? No ei vielä mitään, eli siis tämä on se klassinen tapa ennen vuonna 2008, niin tämä oli sillä, että Suomen Pankki sai sen 100 miljoonaa liikepankin talletusta, ja sitten tämä sijoittaja sai 100 miljoonaa valtiovelkaa, joka sitten erääntyy vaikka kymmenen vuoden päästä, ja korko oli silloin joskus vaikka 5 prosenttia, nythän se on negatiivinen. Mm. Äh, niin, mutta tässä vaiheessa keskuspankki ei tee mitään, eli se on tämmöinen jälkimarkkinaoperaatio, joka voi tapahtua toki vaikka 5 sekuntia. Oli muuten tosi hauska keskustelu tuota, Lauri Holapan ja Olli Reenin ja tuon, Tuomas mallisen kanssa Motissa, kun ne keskustelivat tästä, niin Olli Rehn ei suostunut siis vahvistamaan, että onko se sekunteja tämä viive, jonka jälkeen keskuspankki pääsee niin kuin tähän 100 miljoonan operaation jälkeen ostamaan sen valtiovelan siltä sijoittajalta ja antamaan liikekeskuspankkitalletuksia hänelle sitten tilalle. Mm, eli silloin, silloin käytännössä on niin, että se kun valtio oli aikaisemmin velkaatelle sijoittajalle, niin se ei ole enää sille sitä velkaa, vaan sitten sinne keskuspankkiin. Joo, jonka se sitten ainakin klassisesti omistaa itse sataprosenttisesti. Heille on luotu tämmöinen ikiliikkuja. Tähän ne kuulostaa siis sitä, että tämä niin ponsi katkeisi heti tähän, että sä vaan niin tuota, itse omistamalle se, tuota yhtiöille eli keskuspankille koko että miten se nyt voi toimia. Niin tämä, miksi tämä ei katkea tässä QE-mallissa on, että liikepankilla on se samankokoinen saatava 100 miljoonaa vaikka jollain siis Deutsche Bankilla Suomen Pankin velkaan, eli siihen luotuun keskispankkitalletukseen. Mm. Ja, ja se on niin kuin niin tavallaan voisi ajatella omistusoikeus siihen Suomen Pankkiin, 100 miljoonaa edestä. No nyt kun tämä siis, systeemi on tällainen ja poikkeaa siitä, mitä se oli aikaisemmin, Ilmeisesti on niin, että tämä on myös ensimmäinen kerta maailman historiassa, kun tällaista järjestelmää kokeillaan. Oli, on tätä tehty siis. Tai tota. esimerkiksi sodan aikana seteli rahoitettiin, niin kuin tätä sanotaan, niin kyllä valtiot teki tätä. Paino, painovaa rahaa. Joo, kyllä, joo. Kyllä. Mutta, mutta eroako tämä nyt jollain lailla siinä mielessä, että kun tämä raha, mitä painetaan, ei ole ikään kuin oikeaa, siinä mielessä niin kuin fyysistä rahaa, että sitä ei ole missään tuolla, niin voiko sen niin kuin deletoida sitten? Sen kun painat vain deletään, niin ne katoaa sieltä ne mukavasti ne rahat. No ei, eli siis se to, toki voitaisiin se, niin kuin tuon niin kuin valtion ja keskuspankin välinen tuota, pelkää vaikka mitä töitä. Eli sovitaan, että Suomen pankki nyt ei sitten saakkaan Suomen valtiolta enää sitä 100 miljoonaa sitten, kun se erääntyy se joukkolaina. Mutta tämä sitten tämä Suomen Pankin ja sen liikepankin välinen 100 miljoonaa talletus, niin sitä ei ole ihan yhtä helppoa niin kuin vaan mitätöidä, koska se aiheuttaisi sitten 100 miljoonan niin saatava lommon siellä liikepankissa, joka käytännössä ajaa sen konkurssi. Kuka tästä niin eniten hyötyy tällä hetkellä tästä tämmöisestä systeemistä? No valtio sinänsä, että se saa sitten tämmöistä niin kuin pakkorahoitusta, eli se voi ajatella sillä, että vaikka tuntuisi, että se keskuspankki rahoittaa sen, eli Suomen pankki rahoittaa Suomea, niin itse asiassa se liikepankkisysteemi kollektiivisesti rahoittaa sadalla miljoonalla keskuspankkia, joka rahoittaa sadalla miljoonalla tuota valtiota. Eli valtio saa tämmöistä niin kuin täysin mielivaltaisella korolla, eli keskuspankki, ää, ää, tuota, talletuskorolla tuota määrättyä rahaa, eikä sen tarvitse niin murehtia siitä, että nousevatko korot vaikka tai laskevat ne. Eli ne ottavat vaan sitä ää, korkoa, mitä keskuspankki päättää, joka voi olla vaikka nolla tai negatiivinen. Sitten toinen porukka, joka tästä hyötyy, on että sitten ne riskipitoisten sijoitusmahdollisuuksien omistajat. Koska nyt tämä 100 miljoonaa, joka joku vakavarainen sijoittaja tai vaikka eläkerahasto oli aikaisemmin sijoittanut valtion ja oli tyytyväinen siitä sitä korkoa, niin, niin nyt sen pitää laittaa se, jos se haluaa pitää samankokoista sijoitussalkkua, niin löytää sille sadalle miljoonalle joku toinen kohde. Mm. Ja näitä ei olekaan sitten helppo löytää, että se alkaa olla jo sillä tasolla, että laitetaanko bitcoiniin vai etereumiin vai tuota immateriaalioikeuksiin se raha. Mm. Eli, eli tota, nämä muiden vaihtoehtoisten tuota, kuin valtionvelkojen sijoitusluokkien niin kuin muut omistajat hyötyvät siitä, koska heidän varallisuusarvonsa nousevat tämän niin kuin, äh, korvausilmiön myötä. Eli tota, mä en ole nyt varma, liittyykö tämä suoraan tähän, mutta kerronpa kuitenkin niin kuin tämän mun oman sijoitusfilosofiani. Eli, eli, jos mä sijoitan, tämä saattaa liittyä nimittäin jotain kautta tähän keskuspankkirahaan, jota luodaan tyhjästä. Sä voit sitten sanoa, onko näin vai ei. Mutta siis normaalisti, jos mä sijoitan osakkeisiin, pörssiosakkeisiin ja sanotaan, että mä laitan 100 tonnia sinne sisään ja annan sen sitten olla selänkäteen mitään, niin... Joo, niin, niin Kah no leikitään, että korko on 8 prosenttia tuotto, tuotto siis, niin noin yhdeksän vuoden välein tällä 8 prosentin tuotolla se tuplaantuu se pääoma siellä tota, ö, osakemarkkinoilla. Ja sitten kun me kat katsotaan sitä tuottokäyrää, niin mitä pidempää aika kuluu, niin sitä eksponentiaalisemmin se koko ajan nousee, eli korkoa korolle ilmiö puraisee siellä sijoitusään loppupäässä. Ja nyt jos, jos niin kun ajatellaan ihmisen elämää, niin vaikka 100 tonnia panisit sinne sisään, sanotaan 35-vuotiaana, niin, niin se hetki, jolloin sä todellisuudessa vaurastut niin paljon, että olet taloudellisesti riippumaton, tapahtuu ehkä joskus 75-vuotiaana. Eli tämä ihmisen niin kun elämässä sijoitus, aika ei riitä siihen, että se, että se korkaa korolle ilmi, joka sinänsä on voimakas, että se ehtisi hyödyttää varsinaisesti sinua. Ja nyt se... Miten mä olen järkeillyt tämän asian, on se, että me voidaan kääntää tämä korkoa korolle-ilmiö päin. siten, että me otetaan pankista velkaa, jota me saadaan nollan prosentin korolla, ja tällä velkapääomalla, kun velkapääoma on sijoitusajan alussa korkea, sanotaan, että se on vaikka 80 prosenttia siitä kokonaispääomasta, niin silloin sen oman pääoman, jos mun on oma siellä on vaikka 20 tonnia, ja 80 tonnia velkapääomaa, niin sen oman pääoman tuotto on todella, todella korkea. Eli silloin se korkoa korolle ilmiö on ikään kuin siellä sijoitusään alkupäässä. Ja sitten kun oman pääoman osuus kasvaa ja vieraan pääoman osuus pienenee sijoitusään edetessä, niin jossain vaiheessa se korkoa korolle ilmiö ikään kuin pienenee silloin. Ja jossain vaiheessa saavutetaan piste, ettei enää kannata pitää sitä sijoitusta siinä, vaan ottaa lisää velkaa, jolloin jälleen saadaan se boosti siihen. Ja se, mitä mä ajattelen tämän, tämän, niin kuin, äh, nyt tämän keskuspankkirahan liittyvän tähän, on se, että se ihminen, joka saa velkaa tällä tavalla, voi hyödyntää tällä nollan prosentin korolla tämän ilmiön itselleen koko ajan, eli vaurastuu jatkuvasti lisää. Joo, Joo on tuossa järki siis vähän samanlainen filosofi kuin Warren Buffettilla, eli onnittelut, eli Ahaa. Warren Buffett on <laughs> niin kuin maailman rikkaimpia ihmisiä ja tuota, taisi Elon Musk mennä ohi ohi kuitenkin tässä näin niin kuin Teslan perustaja mutta tuo, ja Besos ennen avioeroaan. Kyllä. Äh, mutta toi äh, hänen äh, Herks, Berks ja Hathawayn filosofia niin karkeasti yksinkertaistettuna on siis, että sijoitetaan tämmöisiä niin kuin matala riskiseltä vaikuttaviin laatuessetteihin, kun klassista vaikka Coca-Cola, jota me tässä juodaan, ja <sum> tuotesijoittelua kippis. <sum> kippis. <sum> Ja, ja sitten käytetään velkavipua, eli tavallaan vaikka se niin laadusta johtuen ehkä se tuotto ei ole niin kovin kummonen, mutta koska riskikään ei ole kovin paha, niin sitten voit laittamalla siihen niin kuin juuri tätä sun halpaa lainaa niin kuin lisätä sitä tuottoa. Mm. Ja hän on niin kuin, operoinut koko koko tuota sijoitushistoriansa ajan tällä strategialla, ja se on tehnyt erittäin Aha. hyvää tuottoa. Mutta, mutta mä olisin mieluummin ottanut Jeff Bezosin filosofia. Joo, mutta Jeff Bezos taas sitten on mielenkiintoinen, että siis Amazonhan ei ole osinkoja juurikaan maksanut, eli tavallaan siis on mahdollista olla tota, tämmöinen sijoitusassetti, josta ei tule mitään tuottoa, että se on puhdasta niin kuin tavallaan arvon nousua koko ajan, koska sen tavallaan sen sijoitustuotteen sisällä niin tota Amazonilla on niin paljon hyviä kasvumahdollisuuksia, että se kannattaa pitää sen mm. siellä rah tata, yhtiön sisällä eikä jakaa ulos. Ja tästä tulee tämmöinen pieni, niin kuin voisi olettaa, että Amazonin niin kuin riski on huomattavasti isompi kuin vaikka sen Coca-Colan, jolloin Berksin Hätävein ei kannattaisi vivutettuna ostaa sitä Amazonia, ainakaan ottamatta mm. niin hirveitä riskiä. Eli tämä on ehkä tämmöinen sijoitusfilosofian peruspointti, että tämmöistä niin kuin growth tai kasvu, riskistrategia ei, ei kannata niin kuin ainakaan yhtä aggressiivisesti vivuttaa, kun ehkä tämmöistä value- tai tuota laatu sijoitus niin. Ja ehkä siihen vielä viimeinen pointti, niin tuota, tässä nykymaailmassa löysä rahan politiikassa tämmöinen niin väljysijoitus juurikin ei ole ollut niin hyvä sijoitus kuin tämä kasvu. Eli vaikka niin kuin ihmiset jotka olisivat tehneet tuota, mitä sä teet niillä laatuosakkeilla, niin ne on jäänyt jälkeen näille, jotka on vaan tota ihan omalla rahalla, pistänyt kaiken Amazoneihin ja Tesloihin. Mm. Mutta onko se, siis mä olen miettinyt tätä, jos ajatellaan niinkuin treidaamisen ja sitten tämmöisen indeksisijoittamisen, tämä nyt meni jo sijoittamispuheeseen, mutta antaa mennä, eli tota, jos ajatellaan, että on kahdenlaista sijoittamista, tämmöinen treidaaminen, jossa pyrit saamaan paremman tuoton kuin markkina keskimäärin antaa, eli indeksituottoa paremman tuoton, ja sitten toinen olisi tämmöinen passiivinen, jossa sä vaan lyöt rahat sisään ja annat niiden olla siellä ja tyydyt siihen indeksituottoon, mikä sieltä tulee. Ja nyt tämä ongelma tässä treidaamisessa on tietysti se, että kun kaupankäynnissä syntyy kuluja, niin täytyy voittaa ainakin niiden kulujen verran, mutta tietysti enemmän vielä siihen, jotta ylipäänsä pääset sen indeksituoton yli. Ja nyt sitten mä oon miettinyt tätä, että vaikka pääsisinkin sen indeksituoton yli tällä treidaamisella, niin onko se vähän sellaista hifistelyä, että saanko mä nyt 8 prosenttia vai 10 prosenttia sitä tuottoa, niin onko sillä loppujen lopuksi mitään merkitystä Ää, niin kuin sen varallisuuden hankkimisen suhteen, että kumpikin on aika hyvä tuotto kuitenkin. Ja, ja se, mulle niin kuin tulee mieleen, että tämä on vähän sama, sama ilmiö kuin, ää, hi, niin kuin ihan oikeat hifistelijät tekevät, sitä, että ne laittaa kuulokkeet päähän ja sitten kuuntelee sitä äänenlaatua, niin ne ei ole tyytyväisiä, ellei ole kultaiset sähköjohdot, jotka niin kuin tuottaa sen oikeanlaisen sähkön. Niin tässä on samanlaisten niin kuin pienten juttujen kanssa operoimisesta kysymys, että pääsääntöisesti rahat sisään ja ettei mitään, keskityt elämässäsi kaikkeen muuhun, niin sieltä tapahtuu ihmeitä. Joo, on se noin, ja siis se, tota, ne kulut on se yksi tärkeä ero, niin kuin itse sanoit, että nämä aktiiviset sijoittajat tätä, tuhlaa tavallaan siihen niin kuin transaktiokuluihin, kun ne vaihtaa sitä salkun koostumusta, myy ja ostaa osaketta, niin sinähän joku, joku tuota välittäjä ottaa aina välistä. Ja, mutta ehkä tuota, niin kuin tuhoisampaa on, että kun ne on sitten välillä siinä rahassa, joka siis minun maailmassani niin on sijoituspankkiin, niin Niinku pankin tota lainaan eli talletukseen, joka niinku varmasti ei tuota mitään mm. ja mahdollisesti on niinku inflaatioriskikin, että niin just tästä puhuttiin, se voi voi muuttua niinku suhteellisesti heikommaksi koko ajan, jos niinku se keskuspankki lähtee sinne sikailemaan sen rahan painamisen kanssa, niin, niin ne saattaa olla niinku pitkiäkin aikoja niinku sijoitettuna niinku pankin taseeseen eli rahaan, kun sitten markkino jatkaa ylöspäin menoa tai nousee aika paljonkin, eli Tämä on niin kuin hyvin vaarallista, koska siis on tutkimuksessa osoitettu, että ne pörssin tuotot ei itse tapahdu mitenkään tasaisesti, että se nousisi se indeksi 0,2 prosenttia joka päivä, vaan se menee niin kuin muutamana päivänä vuodessa, nousee paljon, ja sitten se muuten heiluu niin reitsissä, niin kuin sanotaan, eli tasapainoisesti. Miten sattuu niin? Niin, jolloin sitten tämmöinen... Niin kuin Itseään fiksona pitävä aktiivisijoittaja saattaa just niin kuin olla pois sieltä pörssistä, kun ne tekee ne muutamat tuottopäivät, jolloin se vuosi on pilalla, ja mm. etkä voi tehdä mitään. Kyllä. Mä oon joskus miettinyt sitä näin, että, että myös niin kuin tämmöisen sijoitusrohkeuden kannalta, eli jos, jos hirveästi kyttää hyviä sijoituspaikkoja, niin silloinhan se tarkoittaa, ymmärtääkseni, sitä, että sä houdaat sitä käteistä itselläsi, ja jokainen hetki, kun houdaat, on pois pääoman tuotosta, jolloin pitää voittaa vielä sekin, että, että se, sun pitää voittaa tietysti niin kulut plus sitten vielä se, että kun sä et sijota, niin silloinhan se on pois siitä tuotosta koko ajan. Joo, eli tuossa sitten semmoinen harvinainen ero, joka on just pois sieltä markkinalta silloin, kun se rommaa ja sitten vaan siellä paikalla, kun se menee ylös. <hysy> Mutta tämä on niin hyvin hankalaa. Ja. Kyllä. Ja mainitsit nuo etf -t, niin ainakin itsellä on aika paljon sillä, että mahdollisimman pienet tämmöiset indeksirahastokulut, niin, kuin indeksirahastokulu, niin kuin yleisindeksit sitten tätä rullaa. Ja sitten mä niiden, vähän muutan sitä koostumusta, että laitan johonkin indeksirastoon enemmän, mutta harvemmin mä sieltä mitään myyn. Mm. Okei, okay. okay, tuota, siis tämä meni nyt siitä keskuspankkirahasta tähän se, se, niin kun henkilökohtaisen sijoitusstrategioihin ja muihin. Ehkä niin kuin Marko, muistan Marko Erola, on, on siis entinen taloustoimittaja, en tiedä itse asiassa mitä hän nykyisin tekee, mutta hänen sijoitusfilosofian yhdessä kirjassa sanotaan, että huonoin mahdollinen sijoituspäätös on olla sijoittamatta. Ja tätä mä oon niin kuin noudattanut, että aina jos on likvidia rahaa, niin se pitäisi ottaa jonnekin. Vaikka se tuotto olisi kovin kummonen, mutta se on parempi kuin et sitä jota ollenkaan. Mutta okei, okay, siis mä, silloin kun mä olin viimeksi sun podcastissa vieraana, niin me otettiin esiin tämmöinen niin yhteiskunnan, tämä menee kokonaan toiseen aiheeseen kuuntelijoille ja katsojille tiedoksi, niin tota, tämmöinen asia kuin yhteiskunnan rakenteet. Ja tämä liittyy siis siihen, että mä olin toisessa podcastissa vieraana, jonka sä olit kuunnellut, ja tässä podcastissa, kun on Kalle Hurtikin Kalle podcast, niin me keskusteltiin siitä, että onko olemassa tämmöistä mystistä asiaa kuin yhteiskunnalliset rakenteet, jotka siis ohjaisi jollain jotka siis jollain tavalla esimerkiksi syrjis mustaihosia tai naisia tai ylipäänsä niitä, jotka eivät yhteiskunnassa sijoitu hyvin. Senhän täytyisi itse asiassa nyt kun tässä puhun, niin ymmärrän heti, että senhän täytyisi myös koskea silloin esimerkiksi Piritorin valkoihoisia heteromiehiä niin kuin tosi voimakkaasti näiden rakenteiden. Että se on omituinen rakenne sellainen, joka syrjii mustia, suosi valkoihoisia miehiä, paitsi niitä valkoihoisia miehiä, jotka on Piritorilla syrjäytyneenä. Mutta siis me kuitenkin puhuttiin näistä, näistä rakenteista ja sitten sun podcastissa lisää. Ja me ei niinku oikein päästy siitä sitten, me syntyi vähän niin kiistaan, että onko ne, niin oletko niinku miettinyt tässä välissä, <laughs> mitä mieltä sä oot nykyisin näistä yhteiskunnan rakenteista? Kyllä mä sen meidän keskusteluun, joka siis oli tota, rakenteita sananvapaus, takana seison yhä, se oli ihan mielenkiintoinen. Oletko muuten katsonut, miten Hurtikin seuraavat viereet on keskustellut, erittäin mielenkiintoista, tota, se Tämä melkoisen sirpale pommin tänne niin tota, hurtiikin kuplaa tää sun, mun mielestä hyvin no, niin kuin, maltillinen kolmen tunnin keskustelu. <hysy> Siellä on vaadittu tota, niin kuin sekä hurtiikin että sun diplatformausta ja pidetty hyvin suurena äh, taktisena virheenä kutsua tämmöisiä tota, niin väärän puhujia ja jotenkin se tuntuu niin kuin, aika koomiselta. Joo. Äh, ja, ja siis toki heidän sananvapaus on siinä, mutta tota, tuli kävi oikein sääliksi, että miten tämä nyt on niin kuin, tavallaan hieman erilainen puhe nyt sitten ongelma. Ehkä se on niitä rakenteiden suojelua sitten. Mm. Mutta siis joo, rakenteet, niin, tota, niin kuin sä itse sanoit, niin kukaan niitä ei oikein nähnyt ja ne ei oikein niin lakia, vaan jotain muuta, muuta möhnää siellä. Ja itsehän mä niin kuin näen tämmöisenä identiteettipoliittisena tuota, ominaisuuskimppuna, johon on vaan niin arvotettu hyviä ja huonoja ominaisuuksia, että sulla on tuota, vaikka nyt nämä sun tai aiheet, niin kuin mies, valkoinen, niin siitä tulee heti niin kuin isoja miinuksia sinne identiteettikimppuihin. Sitten pirin käyttäjä, se voi olla uhri tai se voi olla niin kuin tuota, sitten tuota, jonkinlainen niin kuin vallankäyttäjä sekin, eli, eli vaikea sanoa. Ja, ja sitten tuota, eli, eli, näistä niin kuin lasketaan vain jonkinlaisia niin kuin rakennepisteitä sitten, ja sitten siitä saa niin tuota, sitten bonusta, jos niitä on paljon miinuksia, mm. ja, ja, sitten tuota, annetaan tätä rakenne Rakenne miinusta sitten, jos sulla on niinku tavallaan identiteetti plussaa. Eli ajatellaan jotenkin, että sulla on sellainen niinku kilpailuetu, joka on niinku sun yksilöominaisuuksien niinku summa, ja sitten tavallaan tämän niinku valtiollisen, tai yhteiskunnan tehtävä on niinku balansoida tämä kilpailuetu. Ja joo, siis tässä musta niinku tuntuu siltä, että, että se on niinku ikään kuin havainnon sanottamista. Me, me, jos me katsotaan yhteiskuntaa, me havaitaan se tosiasia, että valkoiset heteromiehet on siellä pyramidin huipulla. Ja sitten me havaitaan myös se tosiasia, että vaikka maahanmuuttajat on sen pyramidin alaosassa. Ja, ja Paitsi ää... Ää, puolen tutkimuslaitoksella, jossa on pelkästään naisia, jolloin sun on niinku hyvin hankala olla miehenä, jos sun unelmaan päästä sinne töihin. Kyllä, joo, se on, se on tietysti yksittäisiä lohkoja yhteiskunnan sisällä, jossa ei toteudu tämä niin kuin iso kuva. Mutta siis, niin kuin, jos me katsotaan sitä niin kuin vaikka nyt sitten jonkinnäköisen varallisuuden niin kuin kerääntymisen kautta, niin me huomataan, että valkoiset heteromiehet on siellä kärjessä ja sitten jotkut muut tulee sen jälkeen, niin me sanotetaan tämä havainto sanomalla, että ra ra nämä ihmiset, jotka eivät ole siellä huipulla, ovat rakenteen vuoksi, pääsemättä sinne ja sitten taas nämä valkoiset heteromiehet pääsee sinne rakenteiden eivät omien ansioidensa vuoksi. Mutta tämä ei tunnu loogiselta sen takia, että jos me katsotaan niitä valkoisia heteromiehiä muualla yhteiskunnassa, niin niitä on hirveä määrä siellä asunnottomina, alkoholisteina ja niin poispäin. Miksei nämä positiiviset rakenteet, jotka kerran edesauttaa näitä valkoisia heteromiehiä, miksei ne edesauttanut heitä? Se kysymys jää niin kuin kokonaan vastaamatta, koska tämä on ilmiselvästi niin kuin cherry picking logiikalla toimii, eli poimitaan vaan ne havainnot, jotka tukevat tätä meidän ennalta päätettyä teoriaa siitä, että rakenteet suosivat valkoisia heteromiehiä, niin sitten jätetään ne havainnot kokonaan pois siitä, jotka saattaisi romuttaa sitä ajatusta. Joo, siis yksi tapa lähteä purkaan tätä on sen biologian kautta, ja niin kuin usein advokoiteli Otetaan vaikka ihan niinku Darwinin perus tuota, niin kuin, ää, niin siellähän löytyy kaksi mekanismia. Sulla on tämä, tota, tota, fitness-teoria, eli, eli siis joko se, että sä pysyt niin ylipäätänsä elossa, eli, ja, ja sitten sulla on tämä sukupuolen valinta, eli sitten, jos se sitten tota, yleensä elinlajeilla niin miehet kilpailee naaraneen suosiosta, ja sitten sulla on tämä, että sä yrität pysyä hengissä. Nämä ovat niin ne kaksi mm -hmm. perusmekanismia niin varmaankin tämä tuota jälkimmäinen sekanismi, eli tuota, ää, sukupuolivalintaan, että sitten nämä urokset pyrit, pyrkivät jotenkin niin kuin erottautumaan massasta, jotta ne valitaan sukupuolivalintaan. Ja, ja sitten tässä siis tämä eri, ää, erikoitu, tai siis tota, Lisäarvon tuottaminen tällä janalla sitten tapahtuu esim. Niin pärjäämällä yhteiskunnassa. Ja jos, jos yhteiskunnassa pärjää niin kuin tienaamalla rahaa ja olemalla hyvissä positioissa, niin sitten nämä urokset tekevät sitä. Jos onkin semmoinen yhteiskunta, jossa pärjää tuota olemalla samaani tai tuota taiteilija, niin sitten tehdään tätä. Eli siis se tavallaan... E Mutta yleensä näissä kaikissa on niin se yhteinen tekijä, että jotenkin niin huomiota herättävän hyvä. Mm -hmm. Ja tämä on niin kuin sit vahva pyrkimys olla huomiota herättävän hyvä. Miehissä, joka niin kuin, tämmöinen niin kuin biologinen tarve ei välttämättä ole niin kuin naisissa. Ja tämä jo. mun mielestä selittää aika paljon tätä rakennehierarkiaa. Huomattavasti paremmin. Sehän ottaa huomioon jo tämän, niin kuin, että kaikki valkoiset termiä eivät päädy sinne hierarkian huipulle. Ja se, on olemassa myös siis, niin kuin, siis lisääntymis seksuaalivalinnan teoria, joka sanoo, että naisen munasolu on noin. Niin kuin taloustieteellisessä mielessä hirveän arvokas. Niitä on kauhean vähän. Ensinnäkin siis, tai siis rajallinen määrä naisen syntyessä siinä, missä siittiösoluja on rajaton määrä käytännössä. Eli siittiösolu kokee inflaation näin ollen. Ja sitten taas kun munasolu on arvokas, niin sitä on syytä varjella. Toinen syy, miksi sitä on syytä varjella, on se, että synnyttäminen on hirveän suuri riskinaiselle ja niin kuin ihan pysyä hengissä. Ja näin siitä seuraa silloin se, että naaras, tämä havaitaan siis läpi koko eläinkunnan kaikissa nisäkkäissä, on huomattavasti varovaisempi ja vähemmän riskejä ottava kuin koiras, uros tai pieniä sukusoluja tuottava osapuoli. Ja tästä seuraa se, että miehet ottaa riskejä, jolloin sitä riskejä myös palkitaan toisinaan, mutta joskus sitä ei palkita, vaan se syöksyt sinne niin kuin rotkon pohjalle. Ja tämäkin selittää sitä niin kuin ilmiötä paremmin kuin se, että me oltaisiin laadittu joku salaliitto täällä, joka suosii valkoihoisia heteromiehiä. Joo. Ja tästä sitten seuraa nämä jakaumat, eli tota on mun mielestä havaittavissa, että tota, miesten niin kuin kyvykkyysjakaumat, oli ne sitten taiteessa tai, tai tieteessä tai, tai tota urheilussa tai rahan tienaamisessa, niin on aika leveitä. Ja, ja tota, siellä on sitten aika paksut hännät sekä niitä tavallaan niin ns-välinputajia tai luusereita ja sitten niitä Niinku tavallaan hirmu ylisuoriutuja tai voittajia, kun taas sit naisille tämä strategia ei tarvitse olla näin radikaali, että ne ei niinku hyödy siitä tavallaan niinku ylikilvottelusta niin paljon. Eli, eli se naisten jakauma niinku on usein niinku enemmän nipussa, ja molempien keskiarvot voivat olla samoja. Eli tavallaan, tota, tai naisilla voi olla jossain tilanteessa jopa parempi, mm -hmm. mutta sitten taas se miesten... Niin ylikyvykkyyden häntä on niin leveä, että se alkaa yksilötasolla jo niin paljon niin kuin tota miljardipopulaatiossa niin monta kymmentä miljoonaa superpätevää miestä, että ne vaan sit jyrää niissä erikoistaiteen ja tieteen ja liikemaailman aloilla. Tämä mun mielestä niin selittää aika hyvin tätä niin jakaumaa. Sitten Kyllä se on aika karua niille luusereille ja se aiheuttaa mielenkiintoisia strategioita. Eli ne miehet, jotka huomaavat, observoivat, että ne on nyt siellä niin todella huonon todennäköisyyden tuota, maastossa, niin sitten niin muodostaa tämmöisiä inselle ja muita strategioita, jotka voi olla aika karuja. Eli tavallaan löytävät oman mielekkyyden elä, elämälleen sitten siellä, kun ne huomaa, että ne ei niin kuin pärjää siinä tavallaan niin kuin tinderisvaippausmaailmassa sitten. Niin tämähän on se, mistä Jordan Peterson, kun hän puhuu tästä monogaamisen yhteiskunnan rauhanomaisuudesta, niin tämä pitää paikkansa, koska jos me katsotaan eri lisääntymisteorioita, eri lisääntymistrategioita eläimissä, niin silloin kun meillä on sellainen lisääntymistrategia, jossa muodostetaan pitkiä parisuhteita, eli ollaan, ei olla monogamissa, mutta ollaan lähellä monogamiaa siten, että, että sekä koiraa että naaraataan suurin piirtein saman verran, ja jokainen löytää itselleen kumppanin, jonka kanssa viettää suurin piirtein koko elämänsä niin tällaiset eläinpopulaatiot on rauhanomaisia, koska ei ole tarvetta kilpailla lisääntymisestä. Toinen tapa, milloin sitten taas on rauhanomainen populaatio, on täysi promiskuiteetti, eli mikä esimerkiksi bonoboilla on, että kaikki panee kaikkia. Silloinhan sinun ei myöskään tarvitse kilpailla, koska se tiedät varmasti saavasi. Mutta se kilpailu tapahtuu siittiösoluilla naaran naaraan sisällä. Sen takia bonoboilla on valtavan kokoiset kivekset, koska niin kuin mitä suuremmat kivekset ja enemmän siittiöitä, sen todennäköisemmin lisännyt. Ja itse asiassa kivesten ja ylipäänsä niin kuin te, tota, noin, noitten munaskuiden koosta voi päätellä aika paljon siis tämän eläinlajin lisääntymisstrategiasta. Mutta sitten, sitten jos meillä on niin kuin haaremijärjestelmä, eli esimerkiksi jos ajatellaan vaikka simpansseja, jossa on yksi uros, niin voidaksesi ylläpitää tätä haaremijärjestelmää, sun on pakko taistella muita simpansseja vastaan, käytännössä tappaa ne toiset simpanssit, jotta ne ei tule ja ota sitä naarast, naar, naaras. Ja tota, nyt ihmiset asettuu tässä niin kuin skaalassa, ne ei, ne ei ole siellä promiskuiteetissa, eikä ne ole monogamiassa, meillä on niin kuin osittainen haarmijärjestelmä. Eli jos me katsotaan vaikka Forbesin 500 niin kuin rikkaimman ihmisen listaa, niin siellä on paljon heteromiehiä, melko vanhoja heteromiehiä, ja sitten jos katsotaan, miten heidän elämänsä on mennyt, niin siellä on käytännössä kolme lisääntymiskierrosta. Eli ensin parikymppisenä heillä on parikymppinen vaimo, josta he eroavat. Neljäkymppisenä he ottaa uuden parikymppisen vaimon, ja sitten kuuskymppisenä ottaa vielä kerran yhden parikymppisen vaimon. Ja lisääntyy kaikkia heidän kanssa. Mikä tarkoittaa sitä, että pari, jokin osa parikymppisistä miehistä jää ilman, ilman naarasta silloin. Ja silloin, kun syntyy hirveän suuri epäsuhta... Niin kun tässä mielessä, niin alkaa tulla levottomuuksia. Eli jos koiraiden ja naaraiden välinen määrällinen ero on hirveän suuri niin päin, että ö, koiraita on enemmän kuin naaraita, niin se aiheuttaa aina levottomuuksia. Ja yksi vastaus tähän on prostituutio. Eli silloin prostituutiohan liennyttää tätä tilannetta selvästi. Joo, Joo. Karuja aiheita. <tos> <tos> Joo. mutta tota, siis tuossa tota, että siis itse se niin kuin jälkikasvun saaminen ei ole se ensimmäinen evoluutio niin evoluutiokriteeri, koska siis muutenhan voisi ajatella, että kaikki niin hullut spermapankissa juoksisi tota, niin kuin sitä niin kuin omaa näytetään tahallisesti, tai olisi niin se voittajastrategia, että kaikki niin kuin yrittäisi keimata spermapankin niin kuin omalla näytteillään. Mutta siis se ei ole se siis, tota, käyttäytymistä ajava siis lasten lukumäärä, vaan se, se, niin tavallaan se seksuaalinen tota, käyttäytymisen niin mahdollisesti maksimoiminen. Niin tätä, että, siis, se, Muuten voi olla siis totta, mutta siis mä en ole ihan varma tuosta niin lasten tuossa, tuossa sun teoriassa. Tarkoitat tätä näiden Forbesin niin, niin. mutta mut se siis ei mene sillä siis niin, että kauhean rikkaat ihmiset kauheasti haluaisivat lapsia. Ei, se ei välttämättä. Ei heillä välttämättä oikeasti ole lapsia, mutta, mutta heillä on vaimoja kylläkin. Niin kuin, joo, joo, näin se menee. Mutta siis se, mikä mä ärsyttää yhteiskunnallisessa keskustelussa ja mistä mä viimeiskin taisin sanoa siis feminismiin liittyen, on se, että mä ymmärrän sen, että yhteiskunnallisessa keskustelussa halutaan kiinnittää huomiota niihin tekijöihin, joihin meillä on mahdollisuus vaikuttaa. Mehän ei voida vaikuttaa meidän biologiaa oikeastaan millään tavalla, että se, se toimii niin kuin toimii ja sitten me yritetään vaikuttaa kaikkeen muuhun. Mutta sen biologian kieltäminen tyystin on järjetöntä. Että se on, on niin kuin hyväksyttävä tietyt raja-arvot, jotka se asettaa, ja sitten sen yläpuolella tai ulkopuolella voidaan niin kuin miettiä, että mitä on tehtävissä, jos ylipäänsä jotain halutaan tehdä. Tota, Itse asiassa haastattelin tässä, anteeksi, tuohon uutisaamuun, eli Maikkarin ohjelmaan, missä mä oon töissä, semmoista varhaiskasvatuksen professoria, joka oli huolissaan siitä, että tästä tendenssistä, mikä opetushallituksessa on, tai opetussuunnitelmassa vuodesta 2014 on ollut tämmöinen pyrkimys häivyttää sukupuolta, ja tätä kaksi, kahtia jakoa ja muuta, niin se samalla tarkoittaa sitä, että me jätetään huomiota tämmöiset poikatyypilliset ongelmat. Ja esimerkiksi poikien aivot kehittyy noin puolitoista vuotta myöhemmin keskimäärin kuin tyttöjen. Ja tämä on yksi selitys sille, miksi pojat menestyy huomattavasti huonommin koulussa kuin tytöt, koska tytöt kehittyy niissä ominaisuuksissa, jotka koulussa on olennaisia, niin aikaisemmin. Mutta niin kuin jättämällä huomiota tämän sukupuoliasian, niin me ei huomata tätä, tätä ongelmaa, mikä siellä on. sillä on kaikkea tällaisia seurauksia sitten myös siinä niin kuin yhteiskunnallisessa skenessä, jos se biologia kokonaan sivutetaan vaan. Joo, tuossa ehkä heikko havainto. Siis kuuntelin tässä niin kuin Sam Harrisin podcastissa, joka on muuten mainia, niin oli tämmöinen tuota, kai niin kuin ensimmäisen aallon feministejä, niin tätä se pohti sillä, että hänen nuoruudessaan 70-luvulla oli niin kuin ehkä kaikista paras, koska tavallaan silloin oli, oli jo tytöt ja pojat, mutta siis oli aika niin tasa-arvosta se koulukasvatus siellä, että niin kuin tavallaan pojat ja tytöt, ja tytöt niin kuin puolustautua. Nyt tavallaan ehkä häivytetään, mutta toisaalta tehdään niin kuin hirveitä eroja sitten, että varsinkin jos siellä niin kuin joku poika sitten häiriköi sitä tyttöä, niin siitä tulee niin kuin kauhea isku sille pojalle. Että tavallaan sen niin kuin, sit tietyllä tavalla karsinoidaan niitä tyttöjä vähän niin kuin omaan kuplaansa sitten, kun aikaisemmin ehkä oli, oli niin kuin, tietyllä tavalla kuitenkin ei tehty numeroa siitä sukupuolesta. Eli tavallaan tämä tämän identiteettipolitiikan ongelma, eli tavallaan halutaan niin tasa-arvoa ja niin kuin tämmöistä universalismistista niin samanlaisuutta, eli riippumatta ominaisuudesta, mutta sitten kuitenkin niin tota tehdään hirveä haloo identiteeteistä, mm. kun se vaan sit sopii siihen tota, uhriherkeä. Tämähän on tämä, tämä tuota, siis yhteiskunnallinen keskustelu ei ole loogisesti johdonmukaista, vaan se on ideologisesti johdonmukaista. Eli aina kun niin kuin minun ideologiaani sopiva argumentti tulee vastaan, käytän sen. Vaikka se olisi niin kuin, ä, ristiriidassa eilen esittämäni argumentin kanssa, mutta mä en välitä siitä mitään, koska se sattuu auttamaan. Ja tästä syntyy niin kuin jatkuvia kaksoistandardeja yhteiskunnallisessa keskustelussa. Eli se koko ajan selittelemään pois näitä ristiriitaisuuksia omassa päättelyssäsi, koska se ei ole johdonmukaista ja ristiriidatonta. Se on ainoastaan ideologisesti ristiriidatonta. Ja, ja, silloin kun on ideologisesti ristiriidatonta päättelyä, niin me tiedetään etukäteen aina päättely lopputulos. Ja loogisesti johdonmukaisessa päättelyssä me ei tiedetä sitä lopputulosta, me ainoastaan tiedetään se polku, miten sinne mennään, eli logiikan mukaan. Ja mä oon myös miettinyt tätä, että jos on ideologisesti, niin kuin, että jos jakaa ihmiset kahteen kategoriaan loogiseen päättelijään ja sitten ideologiseen päättelijään. Niin ideologinen päättelijä pyrkii löytämään liittolaisia itselleen, koska hänen ideologiansa edistämisen kannalta on edullista, mitä enemmän ihmisiä liittyy hänen joukkoihinsa. Ja siitä seuraa se, että hän pyrkii niin kuin nopeasti tekemään niin kuin ero, että oletko liittolainen vai oletko vihollinen. Jos olet vihollinen, tulet luokitelluksi viholliseksi, niin silloin kaikkein kannattavinta on yrittää niin kun, ää, diskreditoida kokonaan sut. Niin kun tehdä sut niin epäuskottavaksi kuin ikinä mahdollista, tai sitten toinen vaihtoehto on, että liity meidän joukkoon, jompi kumpi. Mutta heille ei ole olemassa sellaista vaihtoehtoa, että olisi ainoastaan puolueeton henkilö, joka, joka niin tarkkailee maailmaa. Aina on olemassa ideologinen pyrkimys joko meidän puolellamme tai meitä vastaan. Olen itse huomannut, sitten, me tietysti, jotka on voittaneet. <tum> <tum> niin tuota, sitten olen itse huomannut saman ilmiön, mutta minusta on kivaa, koska tämä kuitenkin menee tähän identiteettipolitiikkaan. Eli sulla on niitä tota, niinku, sallittuja ominaisuuksia identiteettiä ja sitten niitä, tota, negaatioita, jotka on yritetään nekin tota, jollakin korrelaationaalisuudella saada niinku, yhtenäiseksi. Että et voi esimerkiksi olla tuota, eurokriittinen, jos jolle et niin kuin välttämättä sitten, olisi sitten välttämättä niin kuin kauhean EU-vihamielinenkin myös, eli näiden on kahden aina mentävä yhteen, koska siis ei vaan voi olla siis semmoista tyyppiä, joka analyyttisesti pystyisi näitä kahta dimensiota tattelemaan niin eri suuntaan menevinen. Ja mun mielestä on kauhean niin hauskaa miettiä, että mitkä identiteetti niin identiteettikimput kuuluvat mihinkin tuota niin ideologiaan, ja sitten tota, irrotella sieltä semmoinen niin heikko, ruuvia ruveta sitä kyseenalaistaa ja katsoa, kuinka se aiheuttaa kognitiivista dissonanssia ja mahdollisesti jonkinlaista loogista ajattelua. Esimerkiksi nyt vaikka sitten tätä otetaan nyt tästä vihervaasemmista kuplasta sitten vaikka joku ydinvoima ja sitten ruvetaan siitä sitten jostain hiilitasoista puhumaan sitten, että mikä se on ydinvoiman tuota, hiilipäästöt ja mikä se on sitten vaikka sitten niin polttamisen tuota, hiilipäästöt ja, sitten niin yrittää saamaan siis sitä, tota, niin kuin tätä kääntymään toisinpäin ja sitten tota, tietyllä niin hinkkauksella sitten, niin kuin se irtoaa, jolloin sitten mahdollisesti nämä muutkin palast alkavat liikkua vähän vapaammin. Mm. Se, se Tähän tota, valistuksen ajalla jo ymmärrettiin tämä, tämä näin, että et, et kaikki ajatukset, pöytään ja muuta, niin kuin itse asiassa viimeksi alettiin puhua siellä ja sitten kun kaikki ajatukset on annettu, niin katsotaan sitten, mikä niistä on kaikkein paras ja, ja se voittaa. Tieteessähän tämä, tässä noudatetaan niin kuin, loogista johdonmukaisuutta ja näyttöön perustuva, tämä on se sääntö, jolla me katsotaan, mikä argumentti on paras, kun taas sitten yhteiskunnallisessa keskustelussa ei ole tällaista sääntöä, että sääntö on se, mikä on suosituin. Se, se argumentti aina voittaa. Mutta olen ihmetellyt sitä, että, että olipa niin kuin kysymyksessä melkein mikä tahansa poliittinen ideologia, siis oikeisto, vasemmisto, keskusta, ää, niin kuin feministit, ää, insellit, mitkä hyvänsä, niin, niin silloin kun ne kohtaa niin kun ristiriit itsensä kanssa niin itseään vastustavan argumentin, niin ensimmäinen semmoinen on yrittää vaientaa se vastapuoli. Ei argumentoida kumoon sitä, vaan niin kun tulee heti se, että, että, tuo ei saa sanoa, mitä mieltä se on. Ja se on käsittämätöntä. Me puhuttiin tänään tästä tuo Maria Annala, joka on ulkopoliittisen instituutin tutkija, niin se aika hyvin verrasta mun mielestä, että jos saat, että kasvatat lasta ja sanot niin kuin lapselle, kiellät kategorisesti siltä jotakin asioita, niin kuin sanotaan, että vaikka niin kuin, se ei saa katsoa koskaan televisiota, mikä on vaikka jossain Lestadiolaisissa, niin äh, lähes varmasti sille lapselle tulee niin kuin, uhma jossain vaiheessa, että hän menee perkele soikohan katsomaan sitä televisiota, vaikka mikä olisi. Ja tämä sama logiikka toimii yhteiskunnan tasolla, että sä yrität niin supressoida jonkin ihmisen ajattelun pois. Niin tavalla tai toisella se ihmisryhmä ilmaisee itsensä sitten jotakin kanavaa kautta. Eli niin on ilmiselvää, että kannattaa vaan päästä kaikki sanomaan, mitä ne on mieltä, ja sitten yrittää, ei vaientaa, vaan yrittää argumentoida paremmin. Joo, ja nää on, onneksi siis tähän on mennyt kyllä parempaan suuntaan, että tuntuu, että tämä niin Amerikan Woke-kuplan niin pahimmat ominaisuudet oli pari vuotta sitten tulossa tänne, että tavallaan niin järkättiin ihmisille potkuja, jos ne sanoi yhden niin kuin sivulauseen väärin ja tavallaan oikein okay, onnistuttiinkin tavallaan niin kuin tietyllä tavalla niin puhtaaseen maalittamiseen. Tämä di-platformaus Deep, Deep niin on onneksi niin kuin, mun mielestä vähän niin maltillistunut tämmöiseksi niin kuin, löyhäksi ad hominem jutuksi, että koska sinä nyt sanoit Iivan puopolo näin, niin tota sinä tämä tahrautui tämä, tämä kauniskin idea sitten sinun, sinun likaiseen kieleesi. <tosilta> <tosilta> joka on niin aika niin kuin löyhä, löyhä argumentti, joka on niin aika helppo sanoa sitten. Vaikka nyt sanoit, että joku toinenkin sanoi näin, että en minä ole tässä yksin. Ja tämmöinen argumentaatiovirheet, olla kiukot ja ad hominem, kannattaa kyllä kaikki opetella niin kuin hyvin sajoin. Joo. Niin <tosilta> Ehkä tässä on siis, siis muodissahan se homma toimii niin, että, että kun John Galliano on niin jossain Pariisin muotiviikolla, keksii pukea jonkun tota, noin niin anorektisen mallin, banaanin kuoreen, niin sitten se on niin kuin sen muodin ylätaso. Ja sitten se lähtee sieltä hiljalleen valumaan se niin kuin alatasoille, kunnes se saavuttaa jossain vaiheessa niin Siilinjärvellä sen prisman. Ja siellä siljärvelässä prismassa ei ole niin kuin bananinkuorta, vaan esimerkiksi keltaiset lenkkarit, tai lenkkarit, jos on keltaiset kengennauhat, tai jotain tällaista. Eli se, niin kuin se hulluus, joka lähti sieltä Pariisin muotiviikoilta, liudentuu matkalla kohti niin kuin tätä siljärveläistä prismaa. Ja tässä on ehkä niin kuin sama asia siis Yhdysvaltojen ja Suomen välillä, että Yhdysvalloista lähtee ne kaikkein mielipuolisimmat niin kuin tendenssit liikkeelle, ja ne hiljalleen tulee kyllä sieltä tänne Suomeen, mutta vähän suodattuu siinä matkalla silleen, että kaikkein niin kuin hulluimmat niin kuin ne oksat karsitaan sieltä matkalta pois. Joo, näin se on, mutta siis mun mielestä toi oli ihan niin kuin tosi positiivinen muutos, kun yleensä siis sitkitään, että menee niin hullumpaan ja hullumpaan suuntaan, niin mun näin ei ole nimenomaan käynyt, vaan tässä on tätä, sallittu tätä tolkun keskustelua, joka siis sekin oli bännätty sana vielä kaksi vuotta sitten. <lipäätä> eli <lipäätä> eli tämä on niin kuin ihan, ihan ok kulmassa ja tavallaan kukaan ei varmasti ole järkkää mulle potkuja tämän keskustelun vuoksi, mikä Aha, siis ei kaksi vuotta sitten saattoi olla vähän semmoinen, että joku olisi saattanut ottaa niin kuin oikein tavoitteeksi, Mutta Missä sä onkaan töissä? Ja puhuit biologiaa, <lipäätä> ei ole mitenkään varmaan. Että... <lipäätä> no se, mä, mä tota, juttelen sitten tuota, yhtiökumppaneiden kanssa <lipäätä> tästä. <lipäätä> Mutta joo, tämä on siis ongelma tavallaan, tämä Yksi identiteetti ihmisillä on myös niiden työpaikka ja sosiaalinen status, ja se on niin kuin mitä ne puolustaa niin kuin viimeiseen asti, ja maine, ja tavallaan sen, senpä vuoksi niin kuin tämän elinkeinon ja maineen kimppuun hyökkääminen on niin kuin ylivoimasti tehokkain tämmöinen D-platformin keino, ja senpä vuoksi sitä ollaan tehtykin todella paljon, ja tavallaan mä sanoisin, että monet piirit on nyt hyvin käärmeissä, että tämä trendi on niin laantunut, että ei enää onnistukaan semmoinen, että kahdella viitillä tyyppi saa potkut, kun se sanoi sivulla usein niin kuin vahingossa väärin, joka tulkittiin väärin. Näin, siis tämä oli muuten todella mielenkiintoista, että kun olet toimittaja, niin tuossa vaan oli tämä Juha Sipilin tyyppä. Mä olen siis poliittisesti sitoutumaton, että rakastan teitä kaikkia. Niin Sanna Marin vähän pyyteli anteeksikin sitä, kun oli pari vuotta sitten epäilyt Juha Sipilän tarkoituspiirejä niin kapitalistisiksi. Ja tästä yksi mun tuota, tuttu vaan pisti nosti ne niin Ylen toimittajan ne Sipilä puheet sieltä tuota, Talvivaaran alihankintaketjun, Serkun alihankinta, tilauksen mahdollisesta hyödystä, joka oli niin tyyliin niin teoreettisestikin vain 200 euroa, jos se Sipilä olisi pelannut kaiken oikein, että se Serkun kumminkaan ei olisi saanut sen tilauksen. Ja tavallaan tämähän niin kuin, oli sitten niin kuin, mieleen, että tämä oli se tuota, sen aste, josta tuota, sitten ää, pääministeri sitten vetäytyi käytännössä julkisuudesta pitkäksi aikaa, mutta siis pari vuotta sitten sitä oli niin kuin tällä tasolla tämä, tämä tavallaan uh, deep kyky, että pystyttiin tekemään niin tuommoisia vihjailuja pääministeritasolla. Niin tämä on mun niinku huomattavasti, huomattavasti terveempää nyt täällä Suomessa. Tällä tämä niin, hullumpaa. Niin. Mä oon ajatellut sen, siis tässähän musta tuossa näkyy semmoinen scoop-jahti. Eli niin kun on, journalistille on edullista löytää väärinkäytöksiä niin kun poliitikkojen suorittamana, korruptiota, kaikkea sitä. Ja silloin kun niin kun tämmöistä kultaa ja hunajaa on tarjolla, niin joku sortuu väärentämään sitä kultaa ja hunajaa, eli niin keksii tavallaan tai paisuttelee niitä rikoksia siihen mittaan, mikä ei ole totta. Tämä sama ilmiö hän näkyy, niin on kutsunut sitä vääryystehtailuksi, eli, eli me vedetään niin kuin yhtäläisyysmerkit jostakin sun yhdestä sanasta niin kuin oh. kansanmurhaan, että jaha, hmm. niin, niin, niin <laughs> mitä hyvänsä, <laughs> Minusta, niin me onnistaa, niin kuin, kun me vääryyden löytäminen on arvokasta tavaraa, sitä kannattaa etsiä, ja sitten niin kuin, kun on näin, niin alkaa tulla tekovääryyksiä. Ja kaikki nämä niin kuin, siis, jäätelöpuikkojen väärät nimet, ja nyt kaikkein parasana oli sen Nasan NASA siis vaihtoi kahden galaksin nimeä, toinen on galaksi Eskimo, ja toinen oli sitten tota, Siamilaiset kaksoset niminen tämmöinen joku tähtiparvi, vai mikäli olikaan. E eli siis niin maailman kaikki, universumin laidalla on havaittu rasismia, joten nyt me muutetaan nämä nimet, ja sitten vaan ollenkaan että miten se Siamilaiset kaksoset esimerkiksi, mit mitä kamalaa siinä mutta se on niin että nyt me löydettiin vääryys, katsokaa kaikki, me spottasimme sen, ja nyt me teemme oikean teon. Joo, ja poistamisen. Mutta tämäkin oli siis pari vuotta sitten kulttuurin omiminen, joka niinku tavallaan on siis mun mielestä tyyliin ihan tosi hienoa, jos joku jossain niinku omissa suomalaisten kulttuuria. Mä olisin vaan ylpeä, että siis kaikki niinku saunajan niinku karnevalisoinnit olisi niinku musta helvetin jees, mutta jotenkin tämäkin oli niinku hirvittävän iso muistan, kun Ukkola joskus piti tota Intia intian päähinettä että päässä, niin tavallaan se sitten niinku lynkattiin sit siitä. Ja mutta siis on laantunut huomattavasti, että okei, okei, tuossa oli nyt näitä jogurttipurkkeja ja muita, muuta mietittiin uusiksi, mutta tämä on niinku hirmu sääli, koska siis tavallaan tähän niin kulttuuribrändäys toisinpäin ajateltuna, että niinku estetään kulttuuribrändäys, joka voisi olla tosi positiivinen voima. Kyllä. Että niinku mitä järkeä siitä on nyt sitten niinku kaikki ne vähemmistökulttuurit tota D-platformata, koska tämähän, niinku, mitä siinä tapahtuu. okei, okay, kiitos tästä vierailusta. Tämä oli siis ensimmäinen mun tämmöinen, missä oli... paljon tähän meni aikaa muuten? Mä en tajunnut katsoa sitä, mutta varmaan yli tunti puhuttiin kuitenkin. Niin, ää, kiitos Sami vierailusta ja tota, otetaan uudestaan jossain vaiheessa. Joo, ja kun olette tänne saakka katsella tai kuunnella, niin pistäkää kanavatilaukseen, että ne on tärkeitä meillä podcast-hosteilla.